No niin, oikein loistava vaivakeli, että tervetuloa monta videota. Ollaan Leverkusen kareeri parissa täällä ja lähdetään tästä jatkaa kautta. Ollaan tällä hetkellä tuossa maaliskuussa vissiin. Johdetaanko halpiste liigaa tällä hetkellä. München Gladbach ja Hoffenheim siinä samoissa pisteissä. Ja Bayern München jäänyt jo 8 pistettä meistä ja ne on siellä viidentenä. Et Dorre sitten kuudenten, siinä 7 pistettä vielä. Herra jestas, meillä on 15 pistettä enemmän kuin Dorrella. Okei. Eli aika selvä alkaa olemaan tämä top 4 kyllä tällä hetkellä. Ja top 5 itse asiassa aika sun kanssa. Että tässä on 8 kierrosta nyt Bundesliigaa jäljellä, niin en usko, että Dorre ainakaan enää tuolta top 5 nousee. Mutta lähdetään tästä Heidenheimin kimppuun sitten seuraavaksi. Ja Xabi Herrera haluaa nousua ylöspäin, niin kyllähän me se nostetaan sitten. Xabi Herrera. Siitä niin, oliko ihan 18-vuotiaasta? Ei, noin muut saa pysyä tuolla vielä, kun onkin siellä. Niin kyllä. Katsotaan sitten, kesällä nostetaan loputkin sieltä. Ainakin 17-vuotiaat. Ja joo, lähdetään tässä katsoa Scout-reportteja. Nyt siellä olisi tilaa ainakin uusille pelaajille akatemiassa hyvin, niin jos niitä tulisi. Mutta nämä scoutit on ollut aika heikkoja, ne ei ole löytänyt kyllä oikein mitään. Niin jos olette aikaisempia videoita katsonut, niin aika vähän on löytynyt täältä scoutilta kyllä mitään, että alkukaudessa löytyi muutama ihan ok, mutta nyt ei varmaan 4 kuukautta löytynyt mitään. Ei niinku, ei yhtään, toki mä otin vahingossa, no niin. Meidän vaan ottaa vahingossa näitä. Toikin oli niinku silleen mid, eikä mikään hyvä tai niin poispäin. Että vähän heikkoa tällä hetkellä tää, ja toi varmaan laitto video, että video, kun siis kommentti, että I've been dreaming about this happening. No, nyt se sitten tapahtui. Onko sä nyt iloinen? No, toivottavasti oot, toivottavasti oot. Ja joo, tosiaan lähdetään sinne Heidenheimin kimppuun. Tästä sitten. Ja ne oli tyyli 18, niin ei pitäisi olla mitään hätää kyllä Heidenheimia vastaan. Aha, 1-1 tasapeli vieraissa. GG. Ne oli niinku viimeisellä sijalla kirjaimellisesti Bundesliigassa. Me otetaan tasapeli niitä vastaan niinku. Yes. Ai että kun on ihanaa tää tasapelien ottaminen. Ja näittekö se kuka meillä on UCL siellä vastas? Oho joo. Tulee helppoa UCL:stä näköjään. Ihanaa. Aina halunnut, että Barcelona tulee jo tossa seuraavassa vaiheessa vastaan UCL:ssä. Niinku, miksi? Barcelona. Se on niinku paras jengi. Ketä voi tulla vastaan tässä vaiheessa. Mutta Herrera debyytti. 1-3. Voitto sieltä. Paisetik, Orban ja Frimpong tekee maalit. Okei, mua alkoi nyt vähän pelottaa, koska meidän pitää siis voittaa jo DFB-pokal ja Bundesliga, mutta myös UCL. Ja meillä on siellä Barcelonaa vastaan pelit. No ainakin saa kontenttia vähän sen, kun menee niin kattoo tosta taktikalla vievillä. Mä en sitten tiedä, että mun mikki ei toimi kunnolla taktiikalla vielä, mun pitäisi hoitaa se homma jossain kohtaa kuntoon, mutta varmaan lataa FIFA uusiksi, niin mä veikkaan, että se korjaantuu ehkä. En ole varma. Bundesliga ei nyt ainakaan kyllä suju yhtään, sit ei sit niinku mihinkään suuntaa tällä hetkellä. Että Bundesliigassa ollaan nytten, no ollaan edelleen ensimmäisiä Hoffenheimikaa tasoissa, mutta kyllä aika heikko on. Tässä pitäisi sitten lähteä Barsaa vastaan pelittelemään. Ja me voitais ottaa toi Thiavin tilalle, koska Thiavilla on aika heikos hapes toi fitness. Ja lähtee tästä taktikalvia vielä kattoo, miten me pärjätään täällä Barcelonaa vastaan vieraissa. Ja Radelskin rating näköjään tippunut, niin ensi kaudella ostetaan varmaan uutta maalivahtiakin meille. Ai. Nyt pelataan upea kyndolle, mutta saadaan se puolustettua, mutta sit ottaa yllätys, kenen hän käteen se ottaa. Se ottaa Kunden käteen taas pallo ja pallo siitä pilkulle Lavangolaan se lähtee vetämään, mutta Radetski tämän kyllä hoitaa helposti. No, melkein kuitenkin. Hyppäs oikeaan suuntaan, mutta ei kuitenkaan ihan pystynyt torjumaan sitä vetoa, että Levan pilkut on vaan niin hyviä. Vähän meni myöhässäkin ehkä tuo Radetski tonne, mutta ensi kaudella ostaa kuitenkin parempaa maalivahtia tonne, niin ei hätää. On vähän ikävä tunnelma, kun UCL pitäisi jatkoa päästä ja Boniface pelataan pikkupallo siitä. Nyt on pakko tehdä. Ja kyllä muuten menee poverilla
pallo verkon perukoille ja Bayer Leverkusen yhteen tasoihin. Ja tämä on vasta eka puoli, tai siis eka osaottelu, ja me pelataan Barcelonasta tätä peliä, eli vieraissa, niin kyllä meidän kotona on ihan hyvät chanssit sitten, ellei me ellei sitten ole niin, niin tasainen peli, mitä oli se Napoli-peli, että 1-1 ja sitten jatkoajalla ihan viimeisellä sekunneilla voitto, mutta kyllä mä uskon, että Barça on helpompi vastustaja kuin Napoli. Napoli oli liian tasainen, mutta Barcelona pitäisi olla iso etu, mutta niitä jengi on aika outo, koska niillä on jotain Destiä ja Mari Ruita laitapakkeina, niillä on Grealish Rafin laidoilla, De Jongi, Fermini tyyli keskikentällä, sitten siinä on joku Silva topparina ja mitä Ter Stegen tekee? Kaveri jotain joku sählytorjunnan tohon ja Boniface iskee toisen maalinsa heti tähän putkeen ja näin ollen 1-2 johtoon täällä Barcelonassa ja upea tyhjä tila siinä, helppo viimeistely vasurilla vasemmasta tai vasemmalla puolella Ter Stegeniin siitä niin ja 1-2 ottelu lukemat. Ai ai, Lewandowski tekee siitä 2-2 ja se kun mä sanoin, että Fermin kentällä, niin siis se on toi Kimmich toi numero 19. Ferminillä taas oli numero 19 jossain kohtaa, jos mä ihan väärin muistan, niin menin sekaisin, mutta siis Kimmich se tosiaan on. Ja Lewandowski siitä tuo pelin tasoihin. Leva tehnyt 2 maalia, Boniface tehnyt 2 maalia. Kyllä tää on kärkeä ottelu ollut tähän mennessä, mutta 2-2 lukemakin on vieras, kyllä ihan hyvä. Että me taidettiin ottaa Napoliikin vastaan vieraissa ja sitten kotona voitettiin 2-1 lopulta jatkoajan jälkeen. Ai ai, Gündogan. Ja Gündogan iskee 3-2. Mitä täällä tapahtuu? Nyt Barça otti jonkun ihme comeback-moodi. No okei, okay. Barça yleensä ottaakin comebackia siinä 80 minuutin jälkeen. Ainakin jossain kohtaa otti IRL ainakin. Niin. Joo, ei nyt kyllä hyviä mene ainakaan tällä hetkellä, kun ollaan tappiolle ikävästi. Ei olisi saanut kyllä tavattu tälle, että olisi pitänyt mennä voittajana tässä jatkoon, niin olisi ollut helppo työ siellä kotona, mutta nyt on aika vaikea työ jäämässä kotiin, jos peli päättyy tälleen 3-2 lukemissa. Koska sitten meidän pitää tehdä ainakin 2 maalia enemmän kuin Barcelona sitten kotona, ellei Boniface tällä tästä. Toiseen kulmaan olisi ehkä voinut mennä, hattutemppu. Voitaisiin ottaa tähän ihan lopu vaihdot kentälle, Herrera kentällä tuossa noin. Mulla on luottoa, että sieltä tulee iso lukua kuitenkin Herreralle, että voisi itse asiassa painaa yhden maalin vaikka tosta. Kolville voisi heittää vaikka toppariksi tällä kertaa. Ja lähdetään katsoa sitten kulmapotku, jonka Grimaldo antaa Leverkusenille. Se tulee siihen etutolpalle, niin saa siitä ihan puskettua kuitenkaan vielä maaliin. Mutta luottoa on kyllä, että pystytään tässä vielä tekemään yksi maali. Ei oikeasti kyllä ole ehkä luottoa, mutta aina se on mahdollista. Ei se ihan Garnacho siihen hypätty. Näin ollen. Peli vihelletään 3-2 lukemissa. Täällä Barcelonassa. Ja meillä jää paha työ kotiin. Bonifacilta ja Suomenilta hyvä peli kyllä. Se oli yhdessä kohtaa ihan meidän, siis eka puoliaika oli kokonaan meidän hallintaa. Toisella puoliajalla oli vähän meidän hallintaa, mutta Barça otti tuossa lopussa kyllä kopi hyvin. Ja näytti, että ei ne helposti ole kaadettavissa. Ja siitä sitten Tella on kehittynyt kans vähän sen. Joo, ei oo niin väliä tolla. On tommonen vaihtopelaaja vaan, niin ei se niin väliä. Bundesliga pitää kyllä se sit hoitaa, että muuten käy heikosti. Muuten käy heikosti. Ja Virtsi sieltä tekee maalin. Loistavaa. Mutta mites nyt? Vedetäänkö Quicksimillä vai katsotaanko peli? Äskeisessä pelissä tuli aika paljon maaleja. Sitten siitä tulee nyt vähän videon pituutta, mutta kai tää nyt pitää silti kai tää pitää hitaamman kattoa, kun se on Barcelonaa vastaan kuitenkin peli. Ui, Orban painaa sit vasurilla yläpörsää. Me johdetaan B-arenalla tällä hetkellä 1-0 ja yhteislukemat 3-3. Meillä on chanssit vielä Barsaa vastaan. Tää on ollut aika meidän hallintaa tää peli. Barça on ollut pari ihan ok paikkaa, mutta Radetzki on hyvin torjunut ne ja nyt saadaan meille ensimmäinen todella loistava paikka ja siitä on helppo viimeistely yläpörsää ja 1-0 B-arenalla tulokset ja 3-3 tosiaan yhteismaalit ja parikin
minne saa 25 minne saa jäljellä peliä. Nyt pitäisi tehdä se yksi maali, ettei mennä jatkoajalle. Tai mieluummin sinne kuin että hävittäisi suoraan kuitenkin, mutta katsotaan nyt, miten tässä käy. Jaha, siihen päättyi se jatkoaika ja se on kuulkaas niin, että me lähdetään pilkuille tästä seuraavaksi. Ja nyt nähdään, miten Radetski ja Ter Stegen pärjää pilkuissa. Joo. Kiftorp on tehnyt meidän ainutlaisen maali. Radetskilt hyvä peli on ollut. Frimpongi syyttänyt meidän maaliin. Meillä on aika helmetisti ollut passeja vähemmän ja akkuraattikin paljon vähemmän, mutta aika tasasta kuitenkin sille loppujen lopuksi peli. Ja siitä lähtee Vermeeren painamaan heti ensimmäistä pilkkuun ja keskelle vetää varmasti siitä ensimmäisen pilkun sisään sitten Lewandowski, joka tällä itse asiassa silloin Barcelona Bayern pelissä, eli silloin kun oltiin vieraissa, niin tällaisessa pilkun sisään niin tällaisessa nykki ja Garnacho iskee ylä nurkkaa sieltä. Gündogan lähtee aika hitaasti vetämään ja chippaa siihen vasempaa nurkkaa ja näin ollen kukaan ei ole vielä torjunut mitään. Tchouameni, nyt pitäisi saada maali ja hyvä yläkulma sieltä Tchouamenilta. Rafinha missaa tai torjuu Radetski. Ai ai ai. Vähän meni aikaisin Radetski tonne ja Grimaldo lähtee painamaan meidän neljännettä vasempaa nurkkaa sinne niin loistavasti. Ei ole enää kyllä pilkkuja näkynyt meitsi karervideoissa, mutta nyt näkyy ja Kimmiski upottaa sinne varmasti 4-4 tällä hetkellä. Nyt ei saa missata, tai sitten on vaikeeta tella. Missaa. Radetski. Jos sä haluat voittaa tripla, sun pitää torjua tää Pablo Torren maali. Ja sä torjut. Okei, okay, Herrera. Meijä kasvatti. Junnu. Ja missaa. Radetski. Sun pitää torjua tää, jos sä haluat voittaa tripla. Ja Grealish siskee. Mulla on ulkona uusi LS näin olle. Ja mua vähän pelottaa, että me saadaan potkut. Mutta en kuitenkaan nyt tiedä, että saadaanko. Kuitenkin tiputtiin aika isolle jengelle. Mutta on toi vähän ärsyttävät. Missattiin kuitenkin nyt uusi LS tästä. Voi Herrera, kun meni missaamaan pilku. No, ei voi mitään. Oli ihan hyvä matsi, mutta tällä kertaa näin. Ja joo, tästä sitten pitää vaan jatkaa eteenpäin. Manager rating, no ei siinä ainakaan vielä ole tippunut ihan liikaa, mutta veikkaan, että voi kohta tippua aika laillakin. No nyt se tippui siellä jonkun verran ja otetaan tästä Quicksimil tää peli vielä, niin on sit jotakin ainakin. Joo, ei me kyllä tähän voi lopettaa, ei me häviöihin lopeteta. Me otetaan se voitto tähän jaksoon. No ihan saman kauan siihen menee, vaikka Kölniin vastaa sitten voitto, mutta jotain vastaan se voitto kuitenkin otetaan. Niin. Otetaan tästä Kölnistä nyt joku helppo voitto vielä, niin sit voidaan lopettaa tää jakso tähän. Kun Kvaratskhelia iskee 2 maalia, Boniface 1 ja Tchouameni 1, niin kiitti, että katsoit tämän video. Tää ei mennyt ihan mitenkään parhaita, että hävittiin Barcelonalle UCL:ssä, mutta no, ehkä ensi kaudella paremmin sitten UCL:ssä. Ja katsotaan, jatketaanko me tämän Leverkusenilla ensi kaudella vai ei. Mutta se selvii ensi jaksossa, tai sitä seuraavassa jaksossa, että jatketaanko me tätä. Mutta katsotaan nyt, miten tämä kausi sitten sujuu, joten heipä hei.